Joo, kiitoksia puheenjohtaja, hyvät seminaarin osanottajat täällä ja vastaanottimien ääressä. Kiitos tosiaan mahdollisuudesta kommenttipuheenvuoron pitämiseen alustuksiin, joita aamulla tuossa kuultiin, olivat erittäin ansiokkaita. Niissä esitettyihin näkökohtiin on helppo yhtyä, jos miettii tätä lapsiystävällisen maakunnan kysymystä ja sitten vähän sen yhteyttä tähän yhdyspintatyöhön, jota tuossa käyn tarkemmin läpi, niin oikeastaan kiteyttäisin melkein sen kommentin ja sen, että minkälainen on lapsiystävällinen maakunta, mitä se edellyttää, niin oikeastaan kolmeen teehen, joista ensimmäinen on tahto, toinen on tieto ja kolmas on toimintakulttuuri. Tahto laajasti, palaan siihen tuossa tarkemmin, että tarvitaan kansallista tahtotilaa, tarvitaan maakunnallista, tarvitaan kuntia maakuntien välistä tahdon muodostusta ensivaiheessa siihen, että lasten, nuorten ja perheiden palveluja tarkastellaan, organisoidaan, järjestetään ja tuotetaan asiakaslähtöisesti ja LAPE-lähtöisesti. Tieto tuli tässä esityksessä hyvin, tai puheenvuorossa hyvin esille, ja sitä tässä ohjeistuksessakin hyvin sivutaan. Se liittyy siis kaikkeen hyvinvointitietoon väestötasolla, lapsinuorten perhetasolla, yksilötasolla, sen yhtenäiseen käyttöön, sen hyödyntämiseen. Siihen kytkeytyy myös tämä lapsibudjetointi näkökulma, tietoisuus siitä, mistä kustannukset aiheutuu, miten niihin voidaan vaikuttaa, miten yhdessä voidaan vaikuttaa, mitä kannustimia on ja niin poispäin. Ja sitten tämä toimintakulttuurinäkökulma on hyvin keskeinen myöskin liittyen siihen, että miten johdetaan, miten asetetaan tavoitteita, miten tämmöistä verkostomaista, moniammatillista ekosysteemiä, niin kuin hienosti sanotaan, johdetaan. Systeemistä kokonaisuutta, jossa ei riitä, niin kuin on tullut esille, että kunta tai maakunta, edes kumpikaan niistä, vaan tarvitaan lukuisa määrä muita toimijoita, järjestöjä, seurakuntia niin edelleen. Ja sitten erimuotoisia palvelun tuottajia siellä valinnanvapauden piirissä myöskin jatkossa, valinnanvapauden piirissä myöskin jatkossa, jotka sitten yhteisvoimin jonkinlaisena tällaisena verkostona sitoutuvat ja turvaavat ja varmistavat palvelujen lapsi, nuori ja perhelähtöisyyden. Ja sen systeemisellä ajattelulla on tyypillistä se, että se mitä joku toimija tekee, se vaikuttaa suoraan niihin muihin koko siinä systeemisessä kokonaisuudessa. Tähän osallisuuteen liittyen, mitä tuossa käsiteltiin myöskin äsken Tomi Kiilakosken puheenvuorossa, tuli mieleen ihan tämän selvitystyön ulkopuolelta, me tätä kysymystä ollenkaan käsitelty liittyen näihin maakuntavaaleihin. On puhuttu kyllä paljon siitä, että miten milloin ne pidetään, mutta vähemmän on puhuttu siitä, että ketkä niissä saa äänestää. Ja tietysti itse olen miettinyt, että jos johonkin vaaleihin selkeästi sopisi äänestysikärajan alentaminen myöskin, vaikkapa 16 vuoteen, niin juuri näihin maakuntavaaleihin saattaisi sopia. Siihen on monta perustetta. Ensimmäinen on se, että tässähän luodaan kokonaan uuden tyyppinen itsehallinnollisuuden muoto ja toimintamalli Suomeen. Se luodaan siis tulevaisuutta varten. Se vaatii vaalikausia, sukupolvia ennen kuin tästä saadaan todella niin kuin legitiimi toimia. Se ehkä puolta sitä, että voisi tarkastella ennakkoluulottomasti joissain tulevissa vaaleissa ja varmaan näissä ensimmäisissä, mutta toivottavasti joissain tulevissa myöskin tätä kysymystä. Sitten liittyy vähän sekin, että miten kuntien ja maakuntien yhdyspinta-ajattelua pystytään perustelemaan ja näkemään nimenomaan myöskin niin kuin sitten nuorempien ihmisten kannalta. Myöskin varmaan se, että kun tämän kertominen, että mistä maakunnissa on kysymys ja mistä kunnan ja maakunnan yhteistyössä on kysymys, ei ole kauhean helppoa, niin sekin, että sitä pitäisi avata myöskin kriittisille innokkaille äänestäjäjoukoille saattaisi kenties olla omiaan helpottamaan ja ainakin motivoimaan, kannustamaan tämän tyyppiseen selkeään esittely- ja ajattelutapaan tässä suhteessa. No joo, tämä tuosta osallistumista. Siinä on sitten paljon muuta mikä on tärkeää ja mitä ollaan myös selvityksessä käsitelty. Tässä todella, mikä tuli esille
Ja mitä on tässä jo aiemmissa, niin todella tämä kunnan, maakunnan ja valtion kolmiyhteys, joka muuttaa kaikkien näiden rooleja. Valtion ja maakunnan välillähän syntyy uuden tyyppinen resurssien kohdentamisen ja ohjauksen malli. Valtio ja kunnan suhde ehkä tässä mielessä nyt sitten vähiten tässä alkuvaiheessa ainakaan muutostarpeita on vähiten. Mutta sitten tämä yhdyspintanäkökulma, maakunta-kunta, mikä tämän meidän selvitystyönkin niin kuin se ydin on ollut, miten tätä pystytään hallitsemaan ja toimimaan siinä tavalla, joka sitten nostaa ja pitää lapset, nuoret ja perheet keskiössä niin, että ei tapahdu välinputoamisia eikä pallotteluja eikä vääränlaisia osa-optimointia. Todella niin kuin muun muassa Markku Rimpelän puheenvuorossa esille tuli, niin tässä jos ajatellaan, että yhdyspinta-asioita, nehän on oikeastaan kaikissa tehtävissä, mitä kunnat nyt tekee ja mitkä maakunnille siirtyy kunnilta tai valtiolta. Kaikkiin niihin liittyy kunta-maakunta niin kuin tämmöinen yhteistyötarve. Hyvinvoinnin terveyden edistämisessä on näin, elinvoiman, elinkeinojen, työllisyyden kohentamisessa, alueiden käytön suunnittelussa, kaavoituksessa, liikennejärjestelmätyössä, niin edelleen ja niin edelleen, mutta että kyllä tämä niinku kriittisin tämä lasten, nuorten ja perheiden kokonaisuus tässä on juuri sen takia, että tässä se niinku selkeästi jakaantuu kahtia tavallaan resurssit ja vastuut näiden kahden rinnakkaisen itsehallinnollisen toimijan välillä. Ja tämä on varmasti keskeinen syy, miksi me tätä selvitystä ollaan osaltamme tehty. Nyt tietysti pitää muistaa, tämän voin sanoa jo 90-luvulla Peteveden kunnan syntymäkuntani koulutuslautakunnan puheenjohtajana toimineena, että ei ne pienten eikä isompienkaan kuntien, eihän ne ole ollut immuuneja yhdyspinnoilla. Niitähän on ollut hurumykkät, eihän toimialat ja hallintokunnat aina ollenkaan seurustele keskenään, puhumattakaan kuntien ja kuntayhtymien tai kuntien keskinäisessä yhteistyössä. Että on vaikea sanoa, lisääkö tämä nyt yhdyspintojen määrää. Varmaan jossain määrin voi lisätä, jossain määrin se vähentää, mutta se olennainen huomio on se, että se muuttaa niiden luonnetta juuri sen takia, että tässä operoi niin kuin kaksi tällaista itsehallinnollista toimijaa, joilla on molemmilla suorat vaalit ja erityyppinen toimintalogiikka, joista kumpikaan ei ohjaa toista, ei kunta maakuntaa eikä maakunta kuntaa, eivätkä myöskään rahoita toistensa toimintaa niin kuin lähtötilanteessa. Ainakaan. Eli tämä muuttaa niin kuin tätä asetelmaa. Ja toisaalta on niin, että ne toimintamallit ja muodot, mitä kuntien niin kuin sisäisessä toiminnassa, kuntien yhteistyössä tai kuntayhtymä, kuntasuhteissa, esimerkiksi Siunsotessa tai Eksotessa on tehty, niin niissähän on paljon hyviä jatkettavia tai tähän uuteen tilanteeseen niin modifioitavia toimintamalleja ja muotoja. Pyörää ei tarvitse ollenkaan keksiä uudelleen, että näistä voidaan oppia hyvin paljon, mutta että sovittain tähän uudenlaiseen ympäristöön. Sitten ehkä se vielä, me on tässä selvitystä tarkasteltu ja ennen muuta nähty niin, ja oikeastaan voisi olla niin, että se näkemys vahvistui tämän reilut puoli vuotta kestäneen työn kuluessa. Että tässä lähdettiin vähän niin kuin uhan torjumisesta, että tapahtuuko tässä nyt jotain hankalaakin, mutta yhä enemmän, kun tätä käytiin läpi, niin alettiin nähdä myös niitä mahdollisuuksia tämän yhdyspinnan rakentumiseen. Ja siinä oikeastaan keskeinen asia, kun viittasin, että tämä nykytilanne ei ole mitenkään ideaali, niin tavallaan se, että kaikki joutuu tulemaan pois poteroistaan, tarkastelemaan asioita, toimintaansa, toimintamallejaan, tietoperustaansa, yhteistyömuotoja ja niin edelleen, osaamistaan, johtamistaan uudesta tilanteesta käsiin, niin sehän myös sit mahdollistaa sen lapsi, nuori ja perhelähtöisen, asiakaslähtöisen niin kuin ajattelutavan niin kuin yhteisen vahvistamisen tässä. Että kun koko paletti on liikkeellä, niin se avaa myös tällaisia mahdollisuuksia. Se avaa myös mahdollisuuksia erilaisten innovaatioiden synnyttämiseen, mitä niin kuin tiedetään usein erilaiset rajapinnat, yhdyspinnat, otollista maaperää tälle ja niin poispäin. Mutta se edellyttää, että tämä tiedostetaan, löydetään näitä yhdyspintajohtamisen ja tämän niin kuin hallinnan muotoja, jotta tästä saadaan mahdollisuuksien näkymää. Kari Hakari on mahdollisuuksien johtamisen käsitteen taitavasti ja hyvin tuonut tähän koko muutosvalmisteluun, ja tämä on yhdenlainen minusta iso mahdollisuuksien johtamisen ja mahdollisuuksien realisoimisen kysymys tämä,
tämä yhdyspinta-asia lasten, nuorten ja perheiden kannalta, kun se oikein oivalletaan ja oikein tehdään. Me ollaan tosiaan käyty toimeksiannon mukaisesti aika laaja kartus tehty, sihteeristöä vahvasti apuna käyttäen erilaisista syntyvistä yhdyspinnoista, joita tässä on lukuisa määrä, käy niitä ihan lyhyesti läpi. Sitten näiden pohjalta pyritty tekemään ehdotuksia, tehty monenlaisia kyselyitä, mä yhtä niistä tuossa hiukan käsittelen tarkemmin, ja harrastettu laajaa vuoropuhelua lasten, nuorten, perheiden palvelujen piirissä toimivien kanssa, sitten muutosjohtajien, sivistystoimen johtajien keskuudessa ja niin poispäin tämän selvitystyön kuluessa. Tosiaan tässä opetushallisen pääjohtaja Pekka Heinonen on toiminut selvitysryhmän vetäjänä, ja minun lisäksi sitten Anna-Kaisa Ikonen, joka on muun muassa Tampereen entinen pormestari ja tällä hetkellä työelämän professorina tuolla Tampereen yliopistossa on ollut mukana, ja sitten lasten psykiatri ja ylilääkäri Matti Kaivosoja tuolta Keski-Pohjanmaalta Soitesta on ollut tässä neljäntenä selvittäjänä sitten työtä tekemässä. Me on tarkasteltu monella tasolla ja tavalla näitä kysymyksiä. Tietenkin olennainen on se lapsen, nuoren ja perheen niin kuin polku erilaisista palveluista ja seuraavaan iän kasvaessa ennen kaikkea näin, johon liittyy sitten näitä siirtymiä eri vaiheissa, joihin siirtymiin liittyy aina yhdenlaisia yhdyspintariskejä, jatkuvuuskysymyksiä jo tässä nykyisessä tilanteessa. Palvelukokonaisuus tietenkin on ollut keskeinen tarkastelutapa meillä, juuri se sivistystoimen ja soten sen aiheuttamat yhdyspinnat tämän muutoksen seurauksena. Niistä ehkä se kaikistaan, tai yksi herkin osa-alue varmasti liittyy juuri tähän opiskeluhuollon kokonaisuuteen, siis kouluun ja oppilaitoksiin kytkeytyviin palveluihin, joissa sitten kuraattori ja psykologi tehtävät ja tietenkin opetustoimi, varhaiskasvatus kaiken kaikkiaan myöskin on kuntien järjestämisvastuulla, ja sitten kaikki soteen liittyvä, mukaan lukien neuvolatoiminta, kouluterveydenhuolto ja niin poispäin, maakunnan. Ja silloinhan ollaan sitten tilanteessa, että samoissa oppilashuoltoryhmissä ja oppilaitoksissa toimii sitten rinnakkain ja yhdessä sekä kuntien että maakuntien järjestämisvastuulla olevien palvelujen ihmisiä. Ja sitten siihen liittyy siihenkin osaltaan näitä tietoperustaan ynnä muuhun liittyviä kysymyksiä. Myöskin sitten on käyty jonkun verran näitä, että tietenkin onneksi on niin, että useimmilla lapsilla ja nuorilla ja perheillähän asiat sujuvat ihan mallikkaasti, ja tämä ei aiheuta varmaan siihen sen ihmeempää, mutta sitten tietenkin kun palvelujen tarve kasvaa eri syistä, niin sitten myöskin nämä yhteensovittamisen, yhdyspinnan, välinputoamisten ongelmat, tiedon kulkuun liittyvät ongelmat, varhaiseen tukeen, näin poispäin liittyvät haasteet, niin ne kasvaa ja tavallaan silloin se kunnan ja maakunnan yhdyspinta korostuu, ja sitten myöskin maakuntien yhteistoiminnassa tehtävien asioiden vaativimpien sote-palveluiden tarve sitten tulee kuvaan mukaan ja niin poispäin. Ja me on joitakin tällaisia aihepiirejä myöskin käyty läpi ja kuultu näihin liittyviä tahoja, ja tehdään niihin sitten myöskin ehdotuksia. Keskeistä on todella tämä kunnan maakunnan suhde, siihen liittyvät asiakirjat, strategiat, mitä tässä päivän pääteemana ja otsikossa olevassa ohjeistuksessakin on maakuntastrategian osalta muun muassa käsitelty, samoin tämän lapsibudjetoinnin ja lapsivaikutusten arvioinnin asioita, että miten ne tässä sitten kuntien ja maakuntien yhteistoiminnassa huomioidaan. Sitten tosiaan tämä ohjaus ylipäätään, myöskin ministeriön roolit tässä nousee esille, että uudistus muuttaa myöskin niitä, että vähän kärjistää voi sanoa, että OKM:n asiat ovat pääosin kuntien vastuulla ja STM:n maakunnan, ja silloin tietenkin se, että kun kunnat ja maakunnat tarkastelevat näitä asioita LAPE lähtöisesti, jotta toiminta asiakkaiden kannalta koherentisti, niin tietenkin se edellyttää sitä, että myöskin tässä ministeriöiden toiminnan piirissä ja valtioneuvoston tasolla ja kansallisen tahtotilan muodostamisessa tarvitaan uusia niin kuin toimintamuotoja ja yhteensovittamisen
rakenteita myöskin. LAPE-hankehan tekee tässä nyt erinomaista työtä, mutta on tietenkin luonteeltaan kuitenkin tämän hallituksen kärkihanke, joka sitten päättyy, ja osittain kysymys on myös siitä, että miten näitä toimintamalleja ja muotoja sitten jatketaan. Myöskin YK:n lapsioikeuksien komiteahan on kiinnittänyt huomiota muun muassa siihen, että meillä on aika heikko tämmöinen myöskin tämmöinen kansallisen tason koordinaatio ja niin kuin yhteinen tämmöinen toiminnan suunnittelu näissä lasten ja nuorten asioissa, ja se on yksi niin kuin driveri, mitä mekin on tässä sitten käyty läpi, kun on ehdotuksia valmisteltu. Kaikilla tasolla tarvitaan todella tätä yhteistietoperustaa, että johtaminen ilman tietoa on arvailua tai mutua, joka on eri asia kuin intuitio, mikä taas sinällään on tärkeää, mutta sekin täytyy perustua jonkinlaiseen tietoon ja niin kuin valistuneeseen käsitykseen, missä mennään. Tämä on tosi tärkeä asia. Tosiaan johtamisen rakenteet, johtamisosaamiseen liittyvät kysymykset myöskin nousee tässä esille, ja ylipäätään tämä osaamisen, uudenlaisen osaamisen myöskin sitten rakentaminen ja varmistaminen jatkossa. No joo, me tehtiin, tämä on itse asiassa maakuntien muutosjohtajille tehdystä kyselystä, mä otin ihan joitain kohtia. Tässähän yksi sellainen tausta lähtökohta oli se, että niin kuin huomio siitä, mikä on tullut monella tavalla esille myöskin Kuntaliiton muissa kyselyissä ja keskusteluissa, että vallankin tämän uudistuksen alkuvaiheessa niin kunnat ja niiden sivistysjohto olivat kohtuullisen heikosti kiinnittyneet tähän valmisteluun, ja se ei ole kenenkään syytä, ei maakuntavalmisteluun eikä kuntienkaan. Se oli vaan tällainen ehkä lähtökohta siitä, että kun tässä puhutaan sotesta, niin se ei ikään kuin koske sitten muuta kuin sitä hallintokuntaa ja niitä ihmisiä ja toimijoita. Mutta nimenomaan tämä LAPE-näkökulma ja tämä yhdyspinta-ajattelu tuo sen sivistystoimen tähän ytimeen, laajasti ymmärretyn sivistystoimen tähän ytimeen aivan toisella tavalla. Ja tämäkin kuva nyt osoittaa, tämä on toivottavasti ja uskon näin jo vanhentunutta tietoa, mutta että kohtuullisen vaatimattomasti tähän kyselyihin vastanneissa maakunnissa kuitenkaan ainakaan vielä oltiin tähän vahvasti kytketty sitten nimenomaan tätä sivistystoimen niin kuin vastuuhenkilöitä ja johtotasoa, että sinänsä LAPE-hankkeen piirissä olevia ihmisiä, varmasti LAPE-agentteja ja muita tässä on niin kuin ollut, mutta että se tavallaan se perustoiminta kuntien yleisjohto ja sivistysjohto, niin ehkä sitten vähemmän. Myöskin kyseltiin sitä, että jotta kuntien ja maakuntien yhteistyön luomisessa ja ennen kaikkea siinä maakunnan niin kuin organisoitumisessa tämä LAPE-näkökulma saadaan vahvasti esille, niin sehän edellyttää myös, että näissä ykköspöydissä, mitä tällä hetkellä on olemassa, poliittisia ohjausseurantaryhmiä ynnä muita, että myöskin niissä niin kuin tämä otettaisiin riittävästi esille, ja tällaista harrastuneisuutta on, mutta sitten kuitenkin monissa useimmissa tilanteissa on ollut vielä niin kuin harkinnassa, että otetaanko ja miten otetaan. Myöskin tämä kustannusten, mistä täällä on puhuttu aamuaikaa aika paljon, niin tämä, että miten tätä kustannusten seurantaa tehdään tässä, katsotaanko lasten ja perheiden kustannusulottuvuutta kokonaisuutena, niin tässä myöskin sitten on vielä jonkun verran parantamisen varaa. Monilla on tarkoitus tähän suuntaan kyllä toimintaa kehittää. Toimintakulttuuriin liittyen, niin tietysti vähän ihmeteltiinkin sitä, että tämä sivistystoimen asiantuntemuksen mukaan saaminen ja myös henkilöstön mukaan saaminen, niin sitä ei näin kysyttäessä sitten kovin paljon ainakaan kaikilla alueilla tuossa priorisoitu. Keskeiseksi nousi tietenkin tässäkin tämä johtamisosaaminen ja tietenkin tämä ylipäätään tämä ammatillisen osaamisen niin kuin varmistaminen ja uudistaminen tähän uuteen toimintamalliin siirryttäessä, ja sitten niin kuin tiedonhallinta ja niin poispäin. No joo, ehkä tämä meidän sitten ehdotusten niin kuin se lähtökohta oikeastaan se, että ei näitä yhdyspintoja pysty hallinnoimaan eikä ratkomaan pykäliä muuttamalla tai millään sellaisilla asioilla aika pelkästään. No joitain asioita, missä sitäkin tarvitaan, mutta kyllä se peruskuvio on se, että tarvitaan niin kuin tämmöinen syvälle käyvä toimintakulttuurin ja ajattelutavan niin kuin muutos, jotta pystytään tässä kuntien ja maakuntien yhteistoiminnassa sitten
toimimaan, että, ja tämmöisen uuden tyyppisen kuin verkostomaisessa systeemisessä palvelujen turvaamisen maailmassa elämään. Ja tätä koskevia, että me oikeastaan se kysymyksestely on kääntynyt tässä selvitystyön kuluessa niin, että mitä pitää tehdä, jotta toimintakulttuurin muutosta voidaan tukea parhaalla tavalla, että mitä se edellyttää juuri tätä tietoperustan varmistamiselta ja mitä se edellyttää osaamiselta tai mitä se edellyttää johtamiselta ohjaukselta valtakunnallisesti ja maakunnan tasolla ja maakunta suhteessa ja sitten tosiaan näiden erityistilanteiden osalta varsinkin. Ja sitten tietenkin on näitä erilaisia hyviä käytäntöjä ja verkostojohtamisen malleja myöskin tässä pyritty läpikäymään. Ja tosiaan, ellei ihmeitä tapahdu, niin 7. helmikuuta sitten päivällä tämä ministeri Saarikolle ja Grahn-Laasoselle luovutetaan, ja toivottavasti sitten se on teillä myöskin oman työnne tukena tässä jatkossa. Tässä oikeastaan puheenjohtaja kommenttina aiemmin kuultu ja pieni esittely siitä, missä tässä työssä mennään. Kiitoksia paljon.